Morjes, meillä on täällä kokoomuslisteellä uusia väkeä. Kuka sä oot? Joonas Grönlund, Lappeenrannasta. Okei, onko se Joonas ehdolla itse? Olen jo. Mitäs tota Lappeenrantaa, mikä on tärkein näissä vaaleissa? Talous. Talous? Kyllä. Mitäs sä taloudesta ajattelit sanoa? Verot ylös ja lisää palveluita vai? Ei veroja lisää mielellään, mutta meillä on tingittävä siitä kustannuksista, mitä menee tällä hetkellä siihen niin kuin palvelurakenteeseen. Onko sä saanut numeroja? Joo. Mikä se numero on? 88. Kiitoksia. Kiitos.